tämmönen konsertti, missä ei oo konserttivalaistus. Mä näen teidän kasvot. Ne on valoisat. Kiitos siitä. Taiteilijan täytyy aina olla sitä mieltä, että se uusin teos on paras. Niinpä mäkin on sitä mieltä, että mun uusin levy on mun paras levy. Sä ainakin nyökyttelet. Mahtavaa. Täällä on ihmisiä, jotka tietää. Tässä on yksi uuden levyn lauluista. Otan tämän ihan sen takia, että tää ei oo soinut vielä kertaakaan radiossa.